Heidän on osoitettava miehisyytensä. Heidän on purjehdittava kauas. Annettava mainetta ja varallisuutta. Entisinä aikoina heidän tuli hankittava vihollisen pääkallon. Joka on miehisyytensä, joka oli rakkauden tulkustus. Kun mä oon kuvannut tätä videopäiväkirjaa, niin mä oon koko ajan ajatellut, että tämä paikka on ikuinen ja mä voin aina kuvata sen, mikä puuttuu, niin myöhemmin. Nyt kun on tullut tää lentokenttäuhka, me mennään katsoa uutta mahdollista kotia. Yhtäkkiä tää voi kadota aika nopeasti meidän elämästä. Se kun tää tieto siitä, että me voitais ehkä muuttaa täältä pois tää lentokenttä pelon takia, mä sain niinku uutta inspiraatiota suunnitella installaatiota, koska tämähän on nyt katoava paikka meidän elämästä, jos näin käy. Tai se uhka on nyt olemassa ja sen takia se, mitä täällä halusi tehdä, niin on tehtävä nyt. Ja oikeastaan se on kauhean terve tilanne noin ylipäänsä. Että niinhän sitä oikeastaan on ajateltava, että unelmat on toteutettava silloin, kun ne on mahdollisia, eikä ikään kuin sopivampana ajankohtana. Meillä on 2 viikkoa aikaa, niin kun me lähdetään Italiaan ja matkustaessahan sitä kävellään. Ja nyt mä en voi kävellä juurikaan. Mä hankin terveyskeskus. Lääkärin ajan ja sain sen perjantaiksi. Ja sairaanhoitaja neuvoi lisäämään tulehduslääkkeen määrää. Ja jos on kipua, niin otan myös särkylääkettä. Eli Buranaa ja Panadolia vuorotellen. No sitten mä oon huolissani mun kengistä ja mä tilasin 2 erilaiset kengät. Ja tietysti näin. Vähän aikaa ennen matkaa, niin se on aina riski. Toiset on klassiset Dr. Martensit Heidin neuvosta ja niitä kuulemma pystyy sitten käsittelemään ja pehmittämään. Ja sitten toinen on tämmöinen Kybon, jotka on Masai-kengistä, tämmöinen sveitsiläinen keksintö, niin kuin kehitetty, jossa niin kuin kävellään kuin savannilla. Ja semmoinen pehmeä pohja. Ja pisti molemmista tilaukset. Mä ajattelin, että parempi yrittää. No, sitten mä ajattelin, että on hyvä jumpata, niin mitä tapahtuu. Mä niin kuin pistän selkääni lataksi. Mä en viti näyttää, koska sattuu niin yhtäkkiä noin viiltävä kipu tuolla yläselvässä. Ja sit mä niin kuin ajattelin, että mä en voi mitään edes jumpata. Ja sanoin, että se on noidannut. Katsotaan nyt.